Hei ja terveisiä metsästä. Tällaista ollaan jälleen. Joo. Nyt on iltapuolella, ollaan varjot on pitkiä tässä näin. Ja täytyy heti ensimmäisenä kiittää teitä kaikkia niistä lukemattomista erilaisista kysymyksistä ja ajatuksista luontoon liittyen ja luonnon henkiin ja kaikkeen siihen luonnollisuuteen, mikä täällä on. Ja niin kuin monet luonnonhenget on tulleet tähän mukaan ja se on jännittävää, kun ei koskaan tiedä, miten nämä jutut tässä lähtee menemään. Vaikka itsellä olisi joku ajatus, että no niin, nyt olisi tämmöinen juttu hyvä tuoda esiin, niin sitten kun alkaa tekemään tätä, niin he tulee enemmän esiin tässä näin. Ja yksi näistä kysymyksistä, mitä olette esittänyt, niin on kyllä todella hyvä ja laaja. Eli sitä, että mitä tämä aika, kaikki se, mitä täällä maailmassa tapahtuu, eli pääasiassa juuri tämä energia, mikä myllää, miten se vaikuttaa myös heidän maailmaan. Niin kuin ihmiset kaikki tietää, niin maailma on aikamoisessa sekasorrossa, mutta samaan aikaan on valtava herääminen. Ja tämä on se, jota luonnokkaat on odottanut niin kauan. Ja luonnonhenget tulee kovasti nyt tässä ajassa ihmistä kohden odottaen, mitä ihminen tekee, hakien sitä vuorovaikutusta. Ja ihminen, joka on alkanut enemmän ja enemmän löytää omaa itseään ja tarkoitustaan ja varsinkin miettimään sitä. Ja sitten täytyy sanoa, että tässä tuli mukaan sellainen luonnon tietoisuus kuin Elremor. Häntä on vaikea sanoa, että onko hän haltija vai mikä. Hän menee enemmän siihen luonnon tietoisuuteen, että häntä ei voi oikein kategorioida. Hän tietää laajemmista asioista ja katsoo hyvin moniulotteisesti kaikkea, mitä tapahtuu. Ja hän on tässä kanssa nyt ja sanoo, että yksi tärkeimpiä ja suurempia asioita nyt tässä luonnonhenkimaailman ja ihmisten toistensa uudelleen löytämisessä on se, että mennä sisäänpäin. Kaikki, niin kuin hän sanoi, että mitä moni tekee, meditaatiot ja hiljentymiset ja kaikki nämä, niin on sitä itsen kuuntelemista, mutta hän suosittelee kaikille, että mene metsään, niin kuin hän sanoo, mene luontoon, koska luonnossa voit löytää enemmän omaa luonnollisuutta ja aina tulee uudestaan mieleen tämä, mitä hänkin toistaa, että niin kuin luonnonhenget sanoo, että ihmisestä, että ettehän te ole koskaan itseänne poiskuuluneet luonnosta, että olette vaan unohtaneet niin syvästi sen, että kuinka olla yhteydessä ja kommunikoida luonnon kanssa. Mutta hän lisää sitä, että sehän teillä on itsessänne ollut niin kauan kadoksissa se
oma luonto ja oman sisäisen luonnon kuunteleminen, niin mennä luontoon ja olla luonnollisesti osa sitä luontoa. Aistia sitä luontoa ympärillä kaikilla aisteilla. Ei pyri mihinkään, ei pyri tavoittamaan mitään tiettyä, vaan kokea olevansa osa sitä luontoa. Oma luonto luonnossa. Ja samoin luonnon hengetkin tekee edelleen niitä omia tekemisiään, aivan niin kuin ihminenkin elää sitä omaa elämää. Mutta se, että löytyisi jälleen se oman luonnollisuuden valo, niin että se voisi kohdata niin äitimaan, luonnonhenget ja oma luonnollisuuden valo. Niin kuin he tervehtiikin usein, niin kuin nyt tänäänkin täällä kun on tullut niin, että minun luonnollisuuteni tervehtii sinun luonnollisuuttasi ja minun valoni tervehtii sinun valoasi. Niin se, että hän sanoo, että kun ihmiset antaisivat oman luonnollisuutensa tervehtiä kaiken luonnollisuutta. Että se, että ihminen on niin kauan yrittänyt olla jotain muuta kuin mitä on. Olla jotain ennen kaikkea hyväksytty. Hyväksytty mihin? Ihminen on aina ollut hyväksytty luontoon, osana luontoa. Mutta vapauttaa se oma luonnollisuus kahleista. Niin sitten niin kuin täällä on näitä muita, täällä on pieniä menninkäisiä, niin sitten heidän kauttaan tulee myös tämä, että tanssikaa, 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 tanssikaa. Ja sitten, niin kuin he sanovat vielä, pysähtyy täällä. Täällä on muuten valtavasti tulossa kieloja, kunhan ne alkaa kukkimaan. Siitä olisi vielä monta juttua kerrottavana, miten kielot liittyy keijuihin ja luomisenergiaan. Ja siellä missä näette sitten, kun kuljette, niin kieloja, niin voitte olla varmoja, että siellä on paljon keijuja luomisenergiassa. Auttamassa tietysti niitä kieloja ja kaikkea kasvillisuutta, mutta luomassa ja tanssimassa. Ja niin kuin menninkäiset sanoi siitä tanssimisesta, että se ei ole vain, että tanssitaan vaan, että on kaikki koko ajan hauskaa, kivaa ja muuta. No, heillä se on paljon hauskempaa kuin mitä ihminen tajuaa. Mutta he sanoo, että itse asiassa se on heidän tiettyä tekemistä, se tanssiminen, koska he luonnollisesti liikuttaa energiaa ja laittaa sen voimistumaan, kasvamaan sillä omalla ilollaan. Että se tanssi saa hyvin voimakkaan luonnon energiapyörteen, niin kuin he sanoo itse tässä näin, että luonnossa tapahtuu niin paljon sellaisia asioita, mitä ihminen ei arvaakaan siinä heidän elämässään, mikä vaikuttaa sitten kaikkeen. Aivan niin kuin he sanoo tässä vielä siitä lintujen laulusta, mitä täälläkin kuuluu, että lintujen laulu varsinkin keväässä, silloinhan se on kaikista suurimmillaan, laajemmillaan, niin luonto tarvitsee linnun laulua herätäkseen. Et linnun laulut on mukana myös siinä, että
kukat puhkeaa kukkaan ja silmut aukeaa. Että sillä lintun laulujen värähtelyllä on paljon suurempi merkitys kuin se kevään laulu. No, sitähän se on. Se herättää myös kevättä, kun kaikki on värähtelyä. Kaikki oleminen, kaikki mitä on, niin on värähtelyä. Mutta myös se, että varsinkin keväässä, niin saadaan energia hyvin vahvasti liikkumaan luonnollisesti. No, siitä tulee jälleen tämä, että kun menee luontoon olemaan osa luontoa, menee vain sinne metsään ja on. Ei tarvitse tehdä mitään, vaan kun sinä vain olet olemassa, niin kuin se luonto, olet osa sitä, niin alat löytämään koko ajan enemmän ja syvemmin omaa itseä. Ja mihin kaikkeen se sinun elämässäsi sitten vaikuttaa. Tätä Elremor sanoo. Ja niin kuin äänestä kuuluu, ihmisiä on täällä metsässäkin. Se on hyvä asia. Mutta kuka on läsnä? Kuka on läsnä siinä hetkessä ja mitä kokee ympärillään? Se on hienoa. Tulkaa metsään, olkaa osa metsää. Ja kun tulette metsästä takaisin, tuokaa sydämessänne se metsä mukana sinne, missä olette. Siihen omaan luonnollisuuteen. Ja niin kuin Lumi-Maria ja minun rakas menninkäis Pyrri, ystävämme, sanoi, että laittakaa kotonakin vaikka ikkuna auki ja kun kuulette luonnon ääniä, niin laittakaa silmät kiinni ja ajatelkaa, että se luonto tulee sisään. Ja niinhän se tulee, niin kuin he sanovat, että sinun ei tarvitse muuta kuin laitat silmät kiinni ja oman luonnollisuutesi kautta kutsut luonnon sisään, olemaan siinä missä sinä. Koska kun se on meidän olemuksessa, se on meidän sydämessä, niin se kertoo jälleen koko meidän olemukselle, että joo todellakin, että ei me olla koskaan itseämme pois kuuluneet luonnosta, vaan se elää meissä ja voi aina vaan paremmin, mitä enemmän me kuunnellaan omaa itseä. Tämä on tätä, mitä Elremor tässä tuo ja sanoo, että tulevissa jutuissa niin meillä tulee paljon lisää syvempiä, laajempia asioita, mutta myös niitä, kuinka pieni maahinen tai menninkäinen tekee sitä omaa pientä suurta tekemistä. Kaikki mitä luonnossa tapahtuu, jokaisella, niin eläimillä kuin luonnonhengillä. Ja sillä pienellä elementaarilla, joka on olemassa vain sen hetken, kun kukka puhkeaa kukkaan, se on hänen tekemisensä. Ja mitä tulee eläimiin, niin tänne tullessa, niin mä oon nähnyt jo 4 kertaa samat peurat, 3 peuraa. Aivan kuin he olisivat tässä seuranneet, minne minä menen. Vai onko niin, että minun jalkani ovat seuranneet sitä, minne nämä peurat menee. Ja juuri ennen kuin aloin tätä kuvaamaankin, niin tuossa takana on tuossa näillä polku, niin jälleen menivät siitä yli. Tällä kertaa menivät tuonne ylöspäin. Aivan kuin tietäen, että täällä joku rupeaa höpöttämään ja täällä on väkeä, sitä luonnonväkeä niin paljon, että he tulee sitten uudestaan takaisin tähän. No, kyllä siellä tulikin. Se ei tähän kuvaan asti näy, mutta on tuossa mäellä puiden takana, niin taitaa olla heidän kotipaikkansa tämä.
Hekin ovat luonnollisesti osa tätä kaikkea, kaiken heräämistä. Mutta, tämä on hauska aloitus ja minä olen todella kiitollinen Elremorille ja pienille menninkäistanssijoille täällä näin, että energia herää, energia aukeaa. Ei muuta kuin nähdään taas ensi kerralla lisää uusia asioita. Hei!